Arvoisat puhujat ja kutsuvieraat, hyvä yleisö. Tervetuloa jo 15 kertaa järjestettävälle Martti Ahtisaari-luennolle tänne sivistyskaupunki Jyväskylään. Vuonna 1999 vietettiin kylmän sodan päättymisen 10-vuotispäivää. Tuolloin Viron, Latvian, Liettuan ja Puolan presidentit juhlistivat tilaisuutta presidentti Martti Ahtisaaren johdolla täällä Jyväskylässä. Tämän tapahtuman seurauksena syntyi ajatus Martti Ahtisaaren nimeä kantavasta luentosarjasta, jonka myötä täällä Jyväskylässä on avautunut tilaisuus kuulla koti- ja ulkomaisten valtiollisten johtajien ja vaikuttajien merkittäviä puheenvuoroja. Nyt koronatauon jälkeen olemme jälleen kiinnostavien asioiden äärellä ja jälleen kerran meillä on erinomaiset ja mielenkiintoiset puhujat. Tuolloin 22 vuotta sitten pidetyssä tilaisuudessa kaikki 5 presidenttiä korostivat puheenvuoroissaan turvallista ja demokraattista Eurooppaa, jossa hyvinvointi on jakautunut mahdollisimman tasa-arvoisesti. Puheenvuorojen sisältö on edelleen ajankohtainen ja ehkä hieman valitettavasti ja kliseisesti voi jopa todeta, että se on ajankohtaisempi kuin vuonna 1999, ehkä ajankohtaisempi kuin koskaan. Viimeisen 1,5 vuoden ajan meitä on koetellut koronapandemia. Se on tuonut näkyvästi esille, että yhteinen turvallisuus tarkoittaa myös yhteistä terveysturvallisuutta varallisuudesta tai asemasta riippumatta. Koronapandemia koskettaa samanaikaisesti kaikkia maanosia ja valtioita. Ratkaisut on löydettävä yhdessä. Pandemia onkin luonut tarvetta uudenlaisille kansainvälisen yhteistyön rakenteille. Myös pakolaistilanne on jälleen ajankohtainen ja edellyttää Euroopalta yhteistä näkemystä tilanteen ratkaisemiseksi. Afganistanin viimeaikaiset tapahtumat aivan erityisesti ovat tuoneet esille nopean kansainvälisen kriisinhallinnan ja yhteistyön tarpeen. Terrorismin vastainen työ nousee yhä voimakkaammin keskusteluun. Kun puhumme turvallisuuspolitiikasta, emme voi myöskään ohittaa teknologian tuomia uusia mahdollisuuksia ja toisaalta uusia uhkia. Hybridiuhkat, eri tavoin suoritettu häirintä sekä vaikuttaminen ovat tätä päivää. Tämä näkyy myös täällä Jyväskylässä, jossa ICT- ja kyberturvallisuussektori on yksi kaupunkimme nopeimmin kasvavista toimialoista. Keskeinen rooli kyberturvallisuuden kehittämisessä on myös Jyväskylän yliopistolla ja ammattikorkeakoululla. Hyvät kuulijat, maailma muuttuu jatkuvasti ympärillämme ja turvallisuustilanne vaihtelee. Siksi on tärkeää jatkaa keskustelua turvallisuustilanteesta. Martti Ahtisaari näki, että yhteistyö voittaa aina vastakkainasettelun. Rauha on tahdon asia, hän totesi Nobelin rauhanpalkinnon luennossaan vuonna 2008. Näiden viisaiden sanojen siivittämänä toivotan teidät tervetulleeksi tänne Jyväskylän yliopiston päärakennuksen juhlasaliin sekä toki myös sinne verkon päähän. Tänään käsittelemme Suomea ja Sveitsiä yhdistäviä Euroopan turvallisuuteen ja rauhanvälitykseen liittyviä kysymyksiä. Ulkoministeri Pekka Haaviston ja Sveitsin puolustusministeriön ylijohtajan Pälvi Pullin puheenvuorot valottavat puolueettoman maan näkökulmaa kansainväliseen turvallisuuspolitiikkaan. Mielenkiintoista iltaa kaikille. Parhaat kiitokset kaupunginjohtaja Timo Koivisto tilaisuuden avaussanoista. Ja hyvää iltaa arvoisat kutsuvieraat ja luentoyleisö täällä juhlasalissa ja verkkolähetyksen äärellä. Olen Anu Mustonen Jyväskylän yliopistosta ja saanut olla mukana Martti Ahtisaari-luennon järjestelyissä niiden historian alusta saakka.
Ja on aivan erityisen hienoa nyt saada jatkaa tätä hienoa perinnettä pitkän tauon jälkeen. Ja tehtäväni on jälleen johdatella tilaisuuden kulkua. Ja pienellä ohjelman muutoksella aloitammekin. Ulkoministerin aikataulun vuoksi nimittäin pääpuhujiemme esiintymisjärjestys vaihtui. Ja kutsunkin ensimmäisenä lavalle ylijohtaja Päälvi Pullin, joka on Sveitsin hallituksen ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntija ja turvallisuuspolitiikasta vastaava ylijohtaja Sveitsin puolustusministeriössä. Jyväskylästä lähtöisin oleva Päälvi Pulli on myös Sveitsin hävittäjäkonehankintojen valmistelija. Ja luentojemme teemakysymys, siihen lähdetään hakemaan vastauksia: kriisinhallintaa vai jälleenrakennusta, puolueettoman maan näkökulmia kansainväliseen turvallisuuspolitiikkaan. Tervetuloa ylijohtaja Päälvi Pulli. Arvoisat Martti Ahtisaaren luennolle osallistujat, hyvät kuulijat. Leo Tolstoin Anna Kareninan periaatteen mukaan kaikki onnelliset perheet ovat onnellisia samalla tavalla, mutta jokainen onneton perhe on onneton omalla tavallaan. Toisin sanoen, kaikki ovat onnellisia samoista syistä, kun taas jokainen on onneton tietyistä omista syistään. Tämä pätee myös turvallisuuspolitiikkaan. Todennäköisesti kaikki valtiot ovat suhteellisen onnellisia, jos ne ovat turvallisia, rauhallisia ja vakaita, jos yhteiskunta ja kansa voivat vapaasti päättää omista asioistaan ilman väkivaltaa tai sen uhkaa tai painostusta ulkoapäin, jos talous kukoistaa ja on kestävää, eikä ole suuria eriarvoisuuksia. Jokainen valtio tekee omat päätöksensä siitä, kuinka ne pyrkivät saavuttamaan näitä päämääriä, jokainen omalla tavallaan. Valinnat, jotka sopivat Suomelle, Ruotsille tai vaikka Irlannille, eivät välttämättä sopi Sveitsille. Sveitsissä moni asia on eri tavoin, mikä johtuu menneisyydestä ja maantieteellisestä asemasta. Siitä huolimatta Sveitsi on eurooppalainen maa, omalla erikoisella tavallaan. On hyvä pitää mielessä Sveitsin erityisominaisuudet, kun puhutaan Sveitsin politiikasta, sillä ne selittävät pitkälti myös turvallisuuspoliittiset ratkaisut. Sveitsiläiset suosivat poliittista jatkuvuutta, kaihtavat suuria harppauksia ja tiukkoja käännöksiä. Kuuntelemme sidosryhmiä, etsimme kompromisseja ja mukautamme esityksiä sopiviksi vähemmistöille. Se sopii maalle, missä on 4 kieliryhmää, liittovaltiomalli, jossa kantonit ovat vahvoilla ja missä kansalaiset voivat tehdä aloitteen kansanäänestyksiä estääkseen lakiesityksen avulla tai muuttaakseen perustuslakia. Kansanäänestyksiä usein pidetään, ja myös turvallisuuspoliittisista kysymyksistä. Siksi tarvitsemme tasapainotettuja ja mietittyjä ratkaisuja. Vahvaan liittovaltiomalliin eli federalismiin liittyy skeptisyys ylhäältä alas tyyppiseen päätöksentekoon ja vahvoihin johtajiin. Sveitsin hallituksen päätöksenteko lienee maailman kollektiivisin. Ne tekevät 7-henkinen hallitus tarvittaessa enemmistöpäätöksellä. Kaikki suuret puolueet ovat hallituksessa, oppositiota ei ole, ja ministerit valitsee eduskunta. He palvelevat keskimäärin yli 10 vuotta. Toisin sanoen, jatkuvuus on politiikan ytimessä. Sveitsi on edullisessa maantieteellisessä asemassa, keskellä Manner-Eurooppaa. Sitä ympäröivät vakaat ja vauraat demokratiat. Kanssakäynti naapurimaiden kanssa on tiivistä, varsinkin kaupankäynnin ja palvelun saralla, mutta vähemmän tiivistä poliittisesti tai sotilaallisesti. Sveitsi ei ole EU:n tai Naton jäsen, ja se on sotilaallisesti liittoutumaton. Puolueettomuus on edelleen vahva osa Sveitsin omakuvaa. 1900-luvulla sen ansiosta Sveitsi pysyi yhtenäisenä valtiona
kesken eurooppalaisia valtataisteluita ja olisi muuten hyvinkin saattanut hajota. Puolueettomuuteen mielletään myös idea olla hyödyllinen kansainvälisten jännitteiden liennyttämisessä. Väestö on sitä mieltä, että puolueettomuus on merkittävästi edesauttanut Sveitsin turvallisuutta ja vaurautta. Yksi erikoisuus on yleinen asevelvollisuus, joka perustuu miliisikonseptiin. Se tarkoittaa, että asevelvollisuus suoritetaan lyhyen peruskoulutuksen jälkeen pitkän aikavälin 10 vuoden sisällä, ja kertausharjoitukset ovat olennainen osa palvelusta. Toiseksi, asevelvolliset voivat päätyä jopa prikaatin kenraaliksi sivutyönä siviiliammatin ohella. Niinpä sotilaallinen ja siviilisektori ovat kietoutuneet läheisesti yhteen. Etu on, että armeija ja maanpuolustus hyötyvät siviilialan tietotaidosta, esimerkiksi kyberalalla. Toisaalta asepalvelun suorittaneet ovat tiiviisti kiinnostuneita maanpuolustus- ja turvallisuusasioista, johon jokaisella on vahva mielipide. Sveitsin poliittisessa systeemissä se ei juurikaan helpota hallituksen työtä. Sveitsissä maanpuolustuksesta keskustellaan ja kiistelläänkin paljon. Kuitenkaan perusasioista, kuten yleisestä asevelvollisuudesta ja puolueettomuudesta, ei haluta luopua. Voisi tiivistää niin, että Sveitsille on tärkeää ajatus kansallisesta itsemääräämisestä, eli oman kohtalon pitämisestä omissa käsissä. Toiseksi tärkeää on huolellinen päätöksenteko, sillä merkittäviä kansallisia linjauksia ei voi tehdä, jos ei varmisteta ensin väestön laaja tuki. Näillä eväillä teemme myös Sveitsin turvallisuuspolitiikkaa. Konsultoimme perusteellisesti eri tahoja turvallisuuspoliittisen selontekoa tehdessä. Sitä ei tehdä puhdasoppisen akateemisesti, vaan poliittisella realismilla. Haemme väestön tukea jopa merkittäviin asehankintoihin, vaikka laki ei edes edellyttäisi sitä. Hornetin hankinnasta äänestettiin vuonna 1993 ja Gripenin hankinnasta vuonna 2014, mikä hallituksen yllätykseksi hylättiin. Sveitsi lienee ainoa maa, jossa tällaisia päätöksiä tekevät suoraan äänestäjät. Turvallisuuspoliittisissa selonteoissa tarkistamme, ovatko linjaukset ja työkalut vielä ajankohtaisia muuttuvassa maailmassa, ja mitä pitää tarkistaa. Useimmiten olemme melko yksimielisiä uhkakuvasta eli diagnoosista, kun taas aika eri mieltä johtopäätöksistä eli terapiasta, paitsi federalismista, puolueettomuudesta ja asevelvollisuudesta. Tosin senkin kehittämistä eri suuntiin käydään kovaa vääntöä. Uhkakuva on muuttunut viime vuosina epävakaammaksi ja vaikeammaksi ennustaa myös Euroopassa. Kansainväliset jännitteet, valtioiden välinen valtapoliittinen kilpailu, konfliktien riski yleensä on lisääntynyt. Muita trendejä ovat yhteiskunnan polarisoituminen sekä teknologian ja digitalisoinnin huikea kehitys. Samaan aikaan valtioiden väliset ad hoc järjestelmät ovat lisääntyneet kansainvälisten järjestöjen kustannuksella. Hybridikonfliktivaikuttaminen, eli monien eri työkalujen mahdollisimman koordinoitu, mutta huomaamaton käyttö valtioiden heikentämiseksi on voimistunut lähinnä kybervaikuttamisen ja desinformaation avulla. Samaan aikaan klassiset uhat eivät ole syrjäytyneet, vaan sotilaallisin välinein käydyt konfliktit kuuluvat edelleen asiaan, kuten myös terrorismi. Lisäksi ilmanmuutos aiheuttaa voimakkaampia ja toistuvampia luonnonmullistuksia, pandemian vaarasta puhumattakaan. Ja nämä ilmiöt pahentavat olemassa olevia kansainvälisiä vastakkainasetteluja. Tämä kuva muuten maailmasta ei juuri poikkea Suomen hallituksen viimeisestä puolustusselonteosta. Jos asia olisi toisin, pitäisikin kysyä, olemmeko samalla mantereella. Turvallisuuspoliittiset tavoitteemme tuleville vuosille voi tiivistää näin. Haluamme edistää kansainvälisiä rakenteita, joissa erimielisyydet ratkotaan väkivallatta ja sovittujen sääntöjen mukaisesti. Päättää vapaasti omista asioistamme ja vahvistaa maan ja väestön turvallisuutta. Hävittäjähankinnat liittyvät tähän uhkakuvaan ja muihinkin tavoitteisiin. Sveitsin hallitus päätti kesäkuussa hankkia 36 F-35A-konetta USAsta.
Miksi me tarvitsemme näitä koneita keskellä Euroopan mannerta, kun naapurimme ovat vakaita demokratioita? Yksi oikeinen syy on, että Hornetit poistetaan käytöstä noin vuonna 2030 ja jatkajia tarvitaan, koska haluamme torjua edelleen tulevaisuudessa ilmatilasta tulevia uhkia. Sveitsin ilmatila on Euroopan tiiviimmin käytettyjä. Jokapäiväisen ilmapoliisin lisäksi koneita tarvitaan kansainvälisten konferenssien turvaamiseen sekä kriisien aikana, kun pitää taata ilmatilan loukkaamattomuus. Näin oli muun muassa Irakin ja Kosovon sodan aikana. Ilmatilan koskemattomuuden suojaaminen saattaa olla ratkaiseva siinä asiassa, vedetäänkö Sveitsi mukaan konfliktiin vai ei. Myös terroristinen uhka voi johtaa ilmatilan rajoittamiseen. Ja viimeiseksi koneita tarvitaan myös klassisen puolustukseen kaikenlaisia uhkia vastaan ilmatilassa, tarvittaessa yhteistyössä naapurimaiden kanssa. On kyselty, miksi päädyimme amerikkalaiseen vaihtoehtoon. Arvioimme suoritusta, huoltoa, koulutuspakettia ja vastakauppoja. Kandidaattien vertailu osoitti F-35A:n olevan selvä valinta, hinta-laadun vertailun voittaja. On kyselty, miksi hallitus ei valinnut eurooppalaista konetta niin sanotuista geopoliittisista syistä, varsinkin kun Sveitsin suhteet EU-hun ovat vaikeassa jamassa ja ystäviä tarvitaan. Syy on yksinkertainen. Vertailun tulos oli niin selkeä, että se ei jättänyt valinnanvaraa. Jos olisimme päätyneet eri tulokseen, hallitusta olisi arvosteltu siitä, että valitsemme muun kandidaatin kovemmalla hinnalla poliittisista syistä. Alusta alkaen oli selvää, että poliittiset tekijät voivat ratkaista, mikäli ainakin 2 tulosta ovat samassa liigassa. Näin ei ollut, ja hallitus ei voinut ohittaa tätä realiteettia. Edessä on kuitenkin vielä esteitä, kuten on luonnollista Sveitsin politiikassa. Periaatteellisesta hankinnasta äänestettiin jo viime vuonna hallituksen aloitteesta, mutta uusi kansanäänestys on vireillä. Se vastustaa nimenomaan näiden koneiden ostoa. Siitä äänestetään aikaisintaan vuonna 2023. Päätös ei ole naapurimaita tai Eurooppaa vastaan tai EUta vastaan. Ranska ja Saksa ovat ensiluokkaisia yhteistyökumppaneita turvallisuuspolitiikassa ja muillakin alueilla. Sveitsin tapa järjestää kansainvälinen yhteistyö on pitkälle bilateraalinen. Tärkeimmät kumppanit ovat naapurimaat. Heidän kanssamme toimimme rajat ylittävissä hätätilanteissa, turvaamme yhdessä konferenssit ja harjoittelemme yhdessä, myöskin puolustusvoimien kanssa. Meille ensisijaiset kansainväliset järjestöt ovat YK ja Etyj. Haimme YK:n turvallisuusneuvoston jäsenyyttä vuosille 2023 ja 2024. EUn ja Naton kanssa teemme käytännönläheistä yhteistyötä niillä alueilla, joilla se on mahdollista ja järkevää ja hyödyllistä. Tällaisen yhteistyöhön ei puututa ylhäältä käsin, vaan se on käytännönläheistä. Vielä 10 vuotta Sveitsissä karsastettiin Naton rauhankumppanuuden kanssa asioimista, mutta nykyään se on normaalia. NATO tietää, että Sveitsillä ei ole aikomusta liittyä siihen. Sotilaallisen yhteensopivuuden tavoittelu NATO-maiden kanssa Sveitsille on luonnollista, koska se mahdollistaa syvemmän yhteistyön, mutta ei edellytä sitä. Yhteistyömme EUn kanssa on kahdenkeskistä. Vuosien ajan neuvottelimme raamisopimuksesta, joka säätelee lukuisten eri aloja kattavien kahdenkeskisten sopimusten päivittämisen ja mekanismeista ratkaista erimielisyydet. Sitä ei päästy yhteisymmärrykseen, ja edessä onkin epävarmuuden aika, vaikka toimivalle yhteistyölle ei ole vaihtoehtoa. Turvallisuuspolitiikassa yhteistyö EUn kanssa on vielä pientä, mutta potentiaalia on vaikka rakenteellisen yhteistyön projekteissa. Olemme myös mukana EUn operaatiossa Bosnia-Herzegovinassa. Seuraamme keskustelua EUn strategisesta autonomiasta kiinnostuksella. Toiminta Amerikasta riippumatta tai ainakin mahdollisimman autonomisesti on ymmärrettävää. Kokemukset Amerikan häilyvästä sitoutumisesta Eurooppaan viime vuosina, Iso-Britannian lähtö EUsta ja Venäjän käyttäytyminen ovat omiaan vahvistamaan tällaista kunnianhimoa. Ja vastikään myös lähtö Afganistanista USA:n ehdoilla.
Sveitsin näkökulmasta on hyvä, että EU ottaa kantaakseen isomman taakan turvallisuudesta ja vähentää riippuvaisuutta Amerikasta. On myös järkevää käyttää puolustusmenoja Euroopassa tehokkaammin yhteisiin hankkeisiin. Meidän on kuitenkin vaikea nähdä, että kaikki tämä toteutuisi hyvin kovin pian. Siihen tarvitaan lujaa yhteistä tahtoa ja myös kykyä. Todennäköisempää lienee, että NATO pysyy Euroopan turvallisuuden perustuksena. Miten Sveitsin puolueettomuus sopii Euroopan turvallisuusympäristöön ja nykypäivään? Voiko sitä soveltaa enää hybridin vaikuttamisen aikakaudella, jolloin rajat sodan ja rauhan välillä häilyvät ja on vaikea varmistaa, onko valtiollinen tekijä asialla vai joku muu? Se on nykyään tosiaan haasteellisempaa kuin ennen. Sen vuoksi jo viime turvallisuuspoliittisessa selonteossa määrittelimme aseellisen hyökkäyksen kynnyksen uudella tavalla. Kyse on siitä, miten laajasti aseellinen hyökkäys ei ole enää välttämättä valtion suorittama aggressio sotilaallisilla keinoilla, vaan voi olla salakavalampi. Tässä yhteydessä on merkittävää, että EU on valmis käyttämään pakotteita kyberhyökkäyksen seurauksena. Sveitsin politiikassa verrataan puolueettomuuteen hyvin usein. Sitä käytetään omien poliittisten vakaumuksien tukemiseen, mutta on usein epäselvää, mistä oikein on kyse. Puolueettomuuden ydin on kiistaton. Puolueeton maa ei tue sotilaallisesti kansainvälistä sotaa käyvää valtiota. Siksi ei jäsenyyttä puolustusliitossa, vaan maanpuolustus pyritään järjestämään itsenäisesti. Ei aseiden tai sotilaiden läpikuljettamista konfliktin aikana. Ei aseiden vientiä sotaan käyviin maihin. Ei kansainvälistä yhteistyötä, joka menee niin pitkälle, että se tekisi puolueettomuuden mahdottomaksi konfliktin syttyessä. Kaikki yhteistyö, mikä rajataan näiden velvollisuuksien ulkopuolelle, on mahdollista, jos se on hyödyllistä ja jos sitä halutaan. Esimerkiksi osallistumme koulutukseen ja harjoitteluun muiden puolustusvoimien kanssa, joskin otamme huomioon toiminnan luonteen. Pidättäydymme yhteiseen puolustukseen liittyvistä Naton harjoituksista tai toiminnasta lähellä Venäjän rajaa. Rauhanturvaaminen YK:n tai Etyjin mandaatilla on ok, mutta pidättäydymme rauhaan pakottamisesta. Puolueettomuuden merkityksen Sveitsin turvallisuuspolitiikassa voi tiivistää näin. Alkuperäinen konsepti on ehkä jonkin verran pois muodista muuttuvassa maailmassa. Siksi puolueettomuuden sisältö pitää jatkuvasti sopeuttaa muuttuvaan uhkakuvaan. Se rajoittaa jossakin määrin kansainvälistä yhteistyötä, mutta ei haittaa sitä. Käytännössä se antaa liikkumavaraa tehdä Sveitsille sopivia ratkaisuja. Siksi puolueettomuus sopii edelleen Sveitsin perinteeseen, myös humanitaariseen perinteeseen, ja on hyödyllinen rauhantyössä ja kansainvälisessä liennytyksessä, esimerkiksi konsulaaristen suhteiden hoitamisessa vaikka USA:n ja Iranin välillä. Yksi näyttö on viimeinen USA:n ja Venäjän huippukokous Genevessä. Tosin on niin, että puolueettomuus ei ole välttämätön edellytys tällaiselle toiminnalle, kuten Norjan ja Suomen esimerkit hyvin todistavat. Puolueettomuus ei tarkoita mielipiteen puutetta tai vapautta arvoista. Sveitsi käyttää selkeitä sanoja, jos kansainvälistä oikeutta loukataan, ihmisoikeuksia rikotaan tai Sveitsiä pyritään instrumentalisoimaan kansainvälisissä selkkauksissa. Olemme toistuvasti osoittaneet sen, muun muassa koskien Krimin niemimaan valloitusta. Sveitsin panos kansainvälisessä kriisinhallinnassa on mainitsemisen arvoinen. Käytämme tässä yhteydessä käsitettä rauhan edistäminen, mikä on lähellä peacekeeping, eli kokonaisvaltaista siviiliä ja sotilaallista rauhanturvaamista. Termi kriisinhallinta Sveitsissä mielletään ihan johonkin muuhun, ja sellaiseen Sveitsi ei ole juuri halunnut osallistua ulkomailla. Ensimmäinen sotilaallinen rauhan edistämisen missiomme alkoi Korean niemimaalla vuonna 1953 klassisella aselevon valvonnalla. Tällä hetkellä joukkojen vahvuus yhteensä on noin 250 henkilöä,
joista suurin osa on Kosovossa Naton johtamassa rauhanoperaatiossa. Syy osallistua on sekä solidaarisuus kansainvälistä yhteisöä kohtaan, että myös selkeä oma etu. On sanomattakin selvää, että myös kaukaisilla konflikteilla on vähintäänkin epäsuoria vaikutuksia Sveitsin turvallisuuteen. Viime vuonna puolustusministeriö teki selonteon Sveitsin panoksesta kansainvälisessä rauhan edistämisessä. Totesimme, että panoksemme ja tapamme toimia ovat pysyneet melko samanlaisina 20 vuotta. Keskeinen havainto oli, että kansainvälinen rauhanturvaaminen on muuttunut. Perinteinen aselevon valvonta on lähestulkoon historiaa. YK:n ja EU:n painopiste on yhä enemmän Afrikassa. Operaatiot ovat vaativampia, kun taas Naton jalanjälki pienenee hyvin nopeasti. Afganistanin jälkeen on enää jäljellä yksi suuri missio Kosovossa. Sveitsin panoksella ja erikoisosaamilla on edelleen kovaa kysyntää. Mutta jos Sveitsi haluaa säilyä merkittävänä tekijänä myös tulevaisuudessa, sen pitää suuntautua enemmän Afrikkaan, nopeuttaa päätöksentekoaan, lisätä naisten osuutta rauhanturvaamisessa ja panna likoon erityiskykyjä, mihin sillä on varaa, mille etenkin YK:lla on kysyntää, kuten droneille ja kuljetushelikoptereille. Päätimme pitää kiinni tämänhetkisistä edellytyksistä. YK:n tai Etyjin mandaatti pitää olla operaatiolla, osallistumisen pitää olla meille vapaaehtoista Sveitsin sotilaille, ja emme osallistu edelleenkään taistelutehtäviin. Selvitämme kuitenkin, olisiko Sveitsin osallistuminen EU:n koulutusmissioihin Afrikassa mahdollista, juridisesti ainakin periaatteessa. Se näyttäisi olevan niin. On toki hyvä asia, jos Malin, Somalian tai Irakin turvallisuusjoukot ovat hyvin koulutettuja ja varusteltuja, niin että he voivat torjua terrorismia ja parantaa siviiliväestön oloja. On kuitenkin olemassa riski, että koulutetaan heikosti legitimoituja joukkoja, jotka saattavat tehdä ihmisoikeusrikoksiakin. Osa väestöstä saattaa jopa pitää läntisiä sotilaita paikallisen konfliktin osapuolena. Ajautuminen epäsuorasti konfliktin osapuoleksi on Sveitsille, joka haluaa säilyttää kykynsä olla sovittelijana selkkauksissa, painajainen. Myös näytöt näistä operaatioista ovat melko vaatimattomia. Ja esim. Ranska on alkanut pienentää jalanjälkeen Malissa. Afganistanin NATO-missionin tyly loppu 20 vuoden jälkeen oli näyttö siitä, miten vaikea on saavuttaa pysyviä tuloksia kouluttamalla paikallisia turvallisuusjoukkoja. Tämän tyyppinen kriisinhallinta on aika kaukana Sveitsin tavasta ja otteesta rauhantyöhön, minkä mukaan osallistumisen tarvitaan monia erilaisia tekijöitä ja yhteistyötä paikallisten kanssa ja myöskin siviiliyhteistyötä ja kansalaisyhteistyötä. Muuten ei saada kestäviä tuloksia. Mitäpä muistaa Sveitsin turvallisuuspolitiikasta? Kyse on pienestä, vauraasta maasta, joka on suhteellisen turvallisessa asemassa Euroopan sydämessä. Maasta, jossa kellot ja junat käyvät ajallaan ainakin useimmiten. Mutta jolla on oma aikataulunsa ja ohjenuoransa, kun puhutaan itsemääräämisestä, maanpuolustuksesta ja liittymisestä kansainvälisiin järjestöihin, ja ylipäätään oma tapa tehdä päätöksiä. Sveitsi on kuitenkin vahvasti kiinnittynyt läntisiin arvoihin, kuten kansainväliseen oikeuteen, ihmisoikeuksiin, demokratian ja oikeusvaltion vahvistamiseen, ja havittelee samoja tavoitteita kuin sen eurooppalaiset yhteistyökumppanit. Eli vahvistaa rauhaa ja turvallisuutta, edistää multilateralismia, kansainvälistä yhteistyötä ja sääntöihin sitoutuvaa maailmaa. Nämä ovat aineksia koko kansainvälisen yhteisön onnellisuudelle. Sveitsi näyttäisi olevan valtio, joka toimii. Kenties eksoottinen eläin Euroopan eläinkunnassa, muttei villi ja varsinkaan vaarallinen. Ei myöskään kameleontti, sillä mitä näet, sitä saat, ilman salattua agendaa. Näin ainakin haluamme nähdä itsemme. Hyvin todennäköisesti Sveitsi harjoittaisi samanlaista kansainvälistä
kansainvälistä politiikkaa, vaikka ei olisikaan puolueeton. Se tekisi asiat edelleen sveitsiläisellä tavalla. Kiitos. Kiitoksia tästä aivan häikäisevän asiantuntevasta luennosta, ylijohtaja Päivi Pulli. Yleisökysymykset näihin kaikkiin alustuksiin säästämme tuonne paneelikeskustelun loppupuolelle. Mutta nyt on suuri ilo ja kunnia kutsua esiin ulkoministerimme Pekka Haavisto, jonka puheenvuoron kuulemme ja näemme suoran etäyhteyden avulla. Tervetuloa pitämään Martti Ahtisaari-luento. Arvoisa ministeri Pekka Haavisto. Kiitoksia ja toivottavasti tekniikka toimii sinne päin. Terveisiä täältä eduskunnasta, hallituksen suuresta huoneesta, arvoisat kuulijat. Ensin totean vähän surullisemmasta päästä. Olemme monet seuranneet Norjan Kongsbergin tapahtumia eilen illalla ja viime yönä. Valtioneuvosto on tänään ilmaissut tietysti surun valittelunsa norjalaisille ja myöskin tämän valitettavan tapahtuman uhreille. Elämme mukana hetki hetkeltä norjalaisten tunteita ja niiden tunteita, jotka olivat tässä osallisena. Mutta kiitos mahdollisuudesta päästä puhumaan tämän vuoden Martti Ahtisaari-luennolle tärkeästä aiheesta yhdessä Sveitsin puolustusministeriön edustajan ylijohtaja Päivi Pullin kanssa ja kuuntelin hänen erinomaista alustustaan juuri äsken täältä. Vuosittainen Ahtisaari-luentosarja on muodostunut hienoksi perinteeksi ja muistuttaa meitä myös presidentti Martti Ahtisaaren aivan upeasta elämäntyöstä rauhan puolesta. Suomella ja Sveitsillä on erittäin hyvät ja pitkäaikaiset suhteet ja rauhan välitys on ala, jolla yhteistyömme on tiivistä ja jota arvostamme suuresti. Molemmat Suomi ja Sveitsi kiinnittävät erityistä huomiota YK:n periaatteisiin perustuvaan sääntöpohjaiseen monenväliseen järjestelmään ja sen tukemiseen sekä kansainväliseen vastuunkantoon niin rauhanvälityksen kautta, humanitaarisen avun kautta kuin kehitysyhteistyön ja kriisinhallinnan reittejä pitkin. Suomi aloitti osallistumisen YK:n rauhanturvatoimintaan vuonna 1956 Suezin kriisistä. Tuolloin puolueettomalle maalle oli tärkeää osoittaa vastuunkantoa maailman kriiseistä sekä rakentaa profiilia YK:ssa ja etenkin profiloitua toiminnaltaan Pohjoismaaksi. Kyse oli vastuunkannosta, mutta myös Suomen identiteetin rakentamisesta. Kun täällä eduskunnassa eilen käyntiin Afganistan-keskustelua, joku kansanedustajista parahti, että milloin Suomi oikein lopettaa puuttumisen toisten maiden ja maailman asioihin. Ja jäin oikein sitä miettimään, kun tämä puuttuminen on jo aika pitkä perinne. Olemme olleet rauhanturvatoiminnassa mukana jo 65 vuotta. Olisi tietysti suuri muutos, jos se keskeytettäisiin. Suomen rauhanturvaamisen perinne on jatkanut näihin päiviin asti, vaikka nykyään puhutaan enemmän kriisinhallinnasta, eikä Suomikaan enää määrittele itseään puolueettomaksi, vaan sotilasliittoon kuulumattomaksi maaksi. Myös kansallisen identiteetin rakennus on muun muassa EU-jäsenyyden myötä jäänyt taustalle, mutta vastuunkanto globaaleista kysymyksistä on säilynyt. Kansainvälinen konfliktimaisema on niin ikään murroksessa ja väkivaltaiset konfliktit ovat aiempaa monimutkaisempia. Tällä on vaikutuksensa myös siihen, miten pyrimme yhtäältä ennaltaehkäisemään kytevien jännitteiden leimahtamista ja toisaalta ratkaisemaan jo syntyneitä väkivaltaisia konflikteja esimerkiksi rauhanvälityksen keinoin. Muuttuvassa konfliktimaisemassa tarvitaan aiempaa enemmän moniraiteista lähestymistapaa, jossa eri toimijat työskentelevät toistensa toimia täydentävällä ja koordinoidulla tavalla. Tämä ei aina ole helppoa. Keskeinen edellytys pitkäkestoisen rauhan saavuttamiselle ja ylläpitämiselle on paikallinen omistajuus sekä inklusiivinen lähestymistapa. Kaikkien on oltava rauhantyössä mukana. Rauhan tulee olla väkivaltaista konfliktia houkuttelevampi vaihtoehto sen osapuolille.
Rauha ei ole vain sodan puuttumista, se vaatii rakenteita, se vaatii jatkuvuutta. Ulkoministeriön viime vuoden lokakuussa perustettu rauhanvälityskeskus pyrkii toimimaan muun muassa edellä mainittujen tavoitteiden saavuttamiseksi. Konfliktien muutos on vaikuttanut myös kriisinhallintaan. Aiemmin rauhanturvajoukot ryhmitettiin osapuolten usein kahden valtion väliin valvomaan saavutettua aselepoa, tulitaukoa tai rauhansopimusta. Tämän päivän konflikteissa on yhä useammin kyse sisällissodan kaltaisista aseellisista valtakamppailuista, jotka johtuvat muun muassa valtion hauraudesta ja romahtamisesta. Esimerkkeinä voi ottaa vaikka Somalian, Libyan ja Syyrian tilanteet. YK:n puitteissa puhutaan rauhan turvaamisesta, mutta siirryttäessä rauhan turvaamisesta kriisinhallintaan siirryttiin entistä vaativimpiin tehtäviin ja myös osittain suurempiin operaatioihin. Hyvät kuulijat, hyvä esimerkki vaativasta kriisinhallintaoperaatiosta on Afganistan, jossa toimittiin vaativissa oloissa ja kansainvälisen ISAF-operaation vahvuus oli suurimmillaan 130 000 sotilasta yli 50 eri maasta. Vertailun vuoksi YK:n suurimmissa rauhanturvaoperaatioissa Etelä-Sudanissa, Somaliassa, Malissa, Keski-Afrikan tasavallassa, Libanonissa on kussakin alle 20 000 sotilasta. Afganistanin mittakaava oli siis moninkertainen. Kokemukset kriisinhallinnasta ja 20 vuoden kansainvälisestä läsnäolosta Afganistanissa sekä nopeasta lähdöstä maasta ovat herättäneet kysymyksiä kriisinhallinnan vaikuttavuudesta ja voiko kriisinhallinta toimin vaikuttaa yhteiskunnan kehitykseen, demokratiakehitykseen, arvopohjaan tai naisten aseman pysyvään parantamiseen. Oma kokemukseni Afganistanista on työni YK:n ympäristöjärjestö UNEPin edustajana Afganistanissa keväästä 2002 alkaen. Tämä tapahtui siis juuri presidentti Karzain hallinnon aloitettua kohtalokkaan syksyn 2001 jälkeen. Tuolloin maailma ja kansainvälinen poliittinen tilanne oli hyvin erilainen kuin nyt. Maailma oli järkyttynyt syyskuun 11. päivän iskuista ja tarjosi Yhdysvalloille solidaarisuutta ja tukea terrorismin vastaisessa toiminnassa. VTC:n iskut koskivat mitä suurimmassa määrin myös meitä. Keväällä 2002 kiersimme YK:n edustajina sitten Afganistanissa monilla paikkakunnilla ja tapasimme myös Talibanin kannattajia, jotka olivat varovaisen optimistisia siitä, että nyt viimein heidänkin kyliinsä tulisi jonkinlaista kehitystä, ehkä kaivoja, ehkä kouluja, ehkä terveydenhuoltoa. Sen sijaan Kabulin uudelta hallitukselta ja silloiselta valtiovarainministeri Ashraf Ghanilta, myöhemmin presidentti Ghanilta, saimme selvän ohjeen. Kehitystä olisi tarjolla vain hallituksen kontrolloimille alueille. Muilla alueilla olisi vielä näitä vihollisia, joista pyritään pääsemään eroon. Inklusiivinen rauhanprosessi tai kehityksen mahdollistaminen kaikille ei siis välttämättä ollut uuden Afganistanin hallituksen prioriteetti. Toinen seikka, joka minua jäi askarruttamaan, on, että YK oli selvästi alisteinen kansainväliselle kriisinhallintaoperaatiolle, ensin International Security Assistance Forcelle, ISAFille ja sitten Resolute Support-operaatiolle alusta saakka. Nyt mietin, painotettiinko liikaa sotilaallista elementtiä Afganistanin vakauttamisessa ja olisiko painopisteen pitänyt olla enemmän poliittisessa puolessa ja kehityksessä. YK-työkalupakissa oli välineitä, jotka Afganistanissa jäivät vähälle käytölle tai kokonaan käyttämättä. Nyt sen sijaan niillä näyttää olevan aika suuri kysyntä. Dohassa käydyissä Afganistanin rauhanneuvotteluissa oltaisiin varmasti voitu myös toimia toisin. Kävin Dohassa vuosi sitten syksyllä ja ymmärsin, että neuvotteluissa loppujen lopuksi Afganistanin hallitus ja Taliban jätettiin keskustelemaan keskenään, kun samaan aikaan oli ilmoitettu joukkojen vetämisen takarajasta. Ja peli näytti sillä tavalla aika selvältä hallituksen tappioksi. Tämä asetti maan hallituksen vaikeaan asemaan ja siitä eteenpäin kello kävi Talibanin hyväksi. Kansainväliselle läsnäololle ja kriisinhallinnalle Afganistanissa asetettiin 20 vuoden aikana myös erilaisia tavoitteita. Yhtäältä sanottiin, että siellä oltiin puhtaasti oman turvallisuuden ja terrorismin vastaisen taistelun vuoksi. Toisaalta sanottiin, että kyse oli myös kehityksen mahdollistamisesta ja niin sanotusta kansakunnan rakentamisesta, nation buildingista.
Näin Afganistanista vetäytymisen jälkeen jäävän 3 kilpailevaa narratiivia. Yhdysvaltojen kapeampi narratiivi, jonka mukaan Afganistanissa oltiin vain oman turvallisuuden vuoksi. Euroopan vähän leveämpi narratiivi, jonka mukaan kansainvälinen yhteisö oli Afganistanissa puolustaakseen demokratiaa, ihmisoikeuksia ja tukemassa kehitystä. Ja kolmantena on sitten Talibanin narratiivi, jonka mukaan maassa toimineet kansainväliset kriisinhallintajoukot olivat miehittäjiä ja tekivät vakavia ihmisoikeusrikkomuksia. Talibanin näkökulmasta kansainväliset joukot ovat nyt poistuneet ja he puhuvat maassa vallitsevasta rauhasta. Länsimaisesta ja suomalaisesta näkökulmasta katsottuna maan toiminta- ja kehitysedellytykset näyttävät jatkossa kuitenkin varsin heikoilta Talibanin hallinnon alla. Afganistanin kokemusten pohjalta tulisi tehdä lessons learned-harjoituksia kriisinhallinnan ja muiden toimien vaikuttavuudesta. Eri puolilla niitä jo tehdäänkin ja esimerkiksi Natolla on käynnissä oma arvioprosessi ja on odotettavissa, että useat operaatioihin osallistuneet maat laativat omia vaikuttavuusarvioitaan. Tulisi pohtia, oliko analyysimme Afganistanin tilanteesta oikea ja katsommeko rauhaa riittävän kokonaisvaltaisesti. Myös Suomen osallistumisesta sotilaalliseen ja siviilikriisinhallintaan Afganistanissa laaditaan viranomaistyönä vaikuttavuusarvio. Arvion laatimista koordinoi ulkoministeriö ja se tehdään yhteistyössä puolustusministeriön ja sisäministeriön kanssa. Vaikuttavuusarvio annetaan eduskunnalle 2022 kevätkaudella. Tämän ministeriöiden laatiman vaikuttavuusarvion rinnalla jotkut kansalaisjärjestöt ovat nostaneet esiin, että myös kansalaisjärjestöjen näkökulmasta voitaisiin tehdä tällaisia vaikuttavuusarvioita. Tällaiset arviot olisivat mielestäni tervetulleita ja laajentaisivat kuvaamme siitä, missä olemme onnistuneet ja missä emme ole onnistuneet. Ennen arvioiden valmistumista on vaikea sanoa mitään kovin pitkälle menevää kriisinhallinnan onnistumisesta ja sen vaikuttavuudesta Afganistanissa, mutta sen verran voineen todeta, että kriisinhallinnalla onnistuttiin puuttumaan operaation välittömänä kohteena olevaan terrorismiin, eikä Afganistanista suuntautunut terrori-iskuja esimerkiksi länsimaihin syyskuun 11. päivän jälkeen. Kansakunnan rakentamisen osalta vaikutukset jäivät rajallisemmiksi. Hyvät kuulijat, samanlaisia kysymyksiä on nyt esitetty esimerkiksi Sahelin osalta. Myös Libanonin tilannetta voi olla kiinnostavaa tarkastella suhteessa YK-joukkojen läsnäoloon. Malissa ja laajemmin Sahelin alueella on huomattava kansainvälinen läsnäolo ja siellä toimii YK, EUn ja Ranska-vetoisia kriisinhallintaoperaatioita. Myös Sahelin alueella sotilaallisen ja siviilikriisinhallinnan rinnalla korostetaan nyt yhä enemmän poliittisen kehityksen tukemista. Suomi toimii Sahelin alueella pääasiassa EUn kautta. Suomi painottaa EUn Sahel-strategian mukaisesti kokonaisvaltaisten toimien merkitystä kestävän rauhan ja vakauden aikaansaamiseksi alueella. Sotilaallisten toimien ohella tulee vahvistaa siviilitoimia ja peruspalveluita. Suomi osallistuu Sahelin alueella YK:n MINUSMA-rauhanturvaoperaatioon ja EUn sotilaalliseen koulutusoperaatioon Malissa eli EUTM Mali ja korostaa kriisinhallinnan kokonaisvaltaisuutta näissä operaatioissa. Maliin liittyen uutisoidaan nyt maan hallituksen kutsusta venäläisille Wagner-joukoille, eli näille pahamaineellisille palkkasotureille. Mali ei ole tähän mennessä tehnyt sopimusta venäläisen Wagnerin kanssa, mutta EU ja yksittäiset jäsenmaat ovat viestittäneet Malille selvästi, ettei yhteistyö Wagnerin kanssa ole yhteensopiva EU-toimien kanssa. Libanonissa, jossa YK:n UNIFIL-operaatio on toiminut Etelä-Libanonissa vuodesta 1978 ja Suomi on osallistunut siihen lähes yhtäjaksoisesti vuodesta 1982 alkaen, operaatio on onnistunut vahvistamaan Libanonin omia asevoimia. Viime vuosina Libanonin oma hallinto on kuitenkin ajautunut umpikujaan, jossa asevoimia on tarvittu muun muassa poliisin tilalla patoamaan väkivaltaisia levottomuuksia. Maan kehitys ei ole mennyt toivottuun suuntaan, mutta rauhanturvaoperaatiolla ei voi ratkaista kaikkia ongelmia ja operaation mandaatti on myöskin rajattu. Operaation vaikutusalueeseen ei kuulu esimerkiksi maan poliittisen johdon korruptio, joka osaltaan on vaikuttanut Libanonin voimakkaaseen taloudelliseen kurjistumiseen ja yhteiskunnalliseen hajaannukseen.
Vanha oletusarvohan on, että kun jokin operaatio on maassa, maan tilanne jollain lailla ottaa askelia eteenpäin, ei ainakaan heikkene. On kuitenkin tärkeää hahmottaa, mihin tehtävään kriisinhallintaoperaatio on kohdennettu. UNIFIL pystyy ylläpitämään rauhaa jännittyneellä raja-alueella. Se ei ole kuitenkaan pystynyt riisumaan esimerkiksi Hizbollahia aseista, vaikka tämäkin tehtävä sen mandaatissa on. Haluan myös nostaa esiin Kaakkois-Afrikan ja Mosambikin. Mosambikissa on kokemuksia perinteisestä kansainvälisestä rauhanvälityksestä maan keskeisten poliittisten liikkeiden Frelimon ja Renamon välillä niin sisällissodan päättäneen rauhansopimuksen aikaansaamiseksi vuonna 1992 kuin uudelleen käynnistyneiden taisteluiden lopettamiseksi vuonna 2019. Kuitenkin viime vuosina on Pohjois-Mosambikin Cabo Delgadossa kasvanut väkivaltainen ääriliikehdintä. Se nojaa paikallisiin syrjäytymisen tuntoihin, mutta monet tulkitsevat siinä olevan ääri-islamististen liikkeiden vaikutusta. Väkivalta ajaa ihmisiä pois kotisijoiltaan. Cabo Delgadossa on kodeistaan lähtenyt miltei 1 miljoona ihmistä. Nyt eteläisen Afrikan kehitysyhteisö SADC ja sen sotilaat ja Ruandan kriisinhallintajoukot ovat Mosambikin hallituksen apuna vakauttaneet aluetta niin, että tila on raivattu humanitaariselle avulle ja jälleenrakennukselle. Myös Suomi valmistelee osallistumista EU:n sotilaalliseen koulutusmissioon Mosambikissa, eli EUTM Mosambikiin. Mosambikin hallitus tunnustaa epätasa-arvoisuuden ja köyhyyden olevan konfliktin taustalla ja on kehittänyt strategiaa maan pohjoisen alueen kehittämiseksi, mutta ei ole ilmaissut halukkuutta neuvotteluihin aseellisten ryhmittymien kanssa. Kuitenkin vastaavissa tilanteissa pyritään yhä useammin hakemaan kattavaa kokonaisuutta, jossa kriisinhallinta sekä alueen siviilien suojelu, julkisten palveluiden tarjoaminen ja yhteisöjen tukeminen yhdistetään eritasoisiin rauhanneuvotteluihin, alkaen paikallisten yhteisöjen neuvotteluista ja humanitaarisen perillemenon turvaamiseen liittyvistä keskusteluista. Paljon työtä siis on vielä edessä Cabo Delgadossa. Hyvät kuulijat, näiden esimerkkien pohjalta välijohtopäätöksenä voisi olla, että kriisinhallintaa tarvitaan, mutta sen suhde poliittiseen konfliktiratkaisuun ja kehitykseen on oltava paljon tiiviimpi. Kriisinhallintajargonissa tällä tarkoitetaan kokonaisvaltaista kriisinhallintaa. Kriisinhallinnan kokonaisvaltaisuus on ohjannut Suomen toimintaa jo pidemmän aikaa. Esimerkiksi Suomen kokonaisvaltaisessa kriisinhallintastrategiassa vuodelta 2009 todetaan, että sotilaallista ja siviilikriisinhallintaa sekä kehitysyhteistyötä ja humanitaarista apua tulisi koordinoida keskenään parhaan mahdollisen yhteisvaikutuksen ja kestävien tulosten aikaansaamiseksi. Päämääränä on eri toimintojen johdonmukaisuus ja vaikuttavuuden lisääminen. Tämän vuoden maaliskuussa työnsä päätökseen saanut kriisinhallinnan parlamentaarinen komitea taas suositti mietinnössään, että kokonaisvaltaisuutta kriisinhallinnassa tulee vahvistaa niin kansallisesti kuin kansainvälisesti. Komitea suositti myös, että kriisinhallinnan vaikuttavuutta tulee parantaa. Parlamentaarisen komitean mukaan humanitaarisen toiminnan, kehitysyhteistyön, rauhanvälityksen ja muiden poliittisten toimien ja kriisinhallinnan kokonaisuutta pyritään vahvistamaan, jotta kohdemaiden vakautta ja turvallisuutta voidaan tukea kestävällä tavalla. Tällä niin sanotulla kolmoisneksus-lähestymistavalla tarkoitetaan humanitaarisen avun, kehitysyhteistyön ja rauhanprosessien välisen yhteistyön, johdonmukaisuuden ja täydentävyyden vahvistamista yhteisen tilannearvion pohjalta. Tavoitteena on myös pyrkiä vaikuttamaan operaatioiden suunnitteluun ja kokonaisvaltaisuuden edistämiseen kansainvälisissä järjestöissä ja siten kentällä operaatioita toimeenpantaessa. Toimia kriisinhallinnan kokonaisvaltaisuuden parantamiseksi on tehty ja pyritään tekemään jatkossakin. Esimerkiksi YK:n integroiduissa rauhanturvaoperaatioissa on sovellettu kokonaisvaltaista lähestymistapaa. Operaatiot ovat myös toimineet YK:n maatiimien, kuten kehitysjärjestöjen, humanitaaristen toimijoiden kanssa tiiviissä yhteistyössä. Kokonaisvaltaisuuden toteuttaminen ja eri toimijoiden toimien koordinointi usein vaikeassa toimintaympäristössä ei ole helppo tehtävä, mutta se on tavoitteemme ja siihen pyrimme. Kokonaisvaltainen ajattelu näkyykin entistä enemmän kriisinhallintatoimien suunnittelussa. Operaatioiden mandaatit sisältävät yhteiskuntien vakauttamiseen, eheyttämiseen ja jälleenrakentamiseen liittyviä elementtejä. Konfliktin eri vaiheissa korostuvat eri välineet, kuten diplomatia, ennaltaehkäisy, rauhanvälitystoimet sekä sotilaallinen ja siviilikriisinhallinta, instituutioiden lujittaminen ja rauhan rakentaminen.
Kestävien tulosten saavuttaminen edellyttää eri keinojen oikein painotettua ja usein samanaikaista käyttöä. Sotilaallinen kriisinhallinta voi toimia siviilikriisinhallinnan ja muun tuen mahdollistajana tilanteissa, joissa kohdealueen turvallisuustilanne on erityisen kriittinen. Kriisinhallinta on yksi ja usein välttämätön osa kansainvälisen yhteisön keinovalikoimaa vakauden ja kehityksen tukemiseksi, mutta tulee huomioida entistä paremmin yhtymäkohdat rauhanvälityksen, humanitaarisen avun ja kehitysavun kanssa. Suomella on hyvät edellytykset toimia tässä työssä aktiivisesti myös kansainvälisen yhteisön puitteissa. Hyvät kuulijat, aivan lopuksi kriisinhallintatarpeet eivät maailmasta valitettavasti ole hävinneet eivätkä tule häviämään, eikä pään pensaaseen laittaminen ole varmaankaan ratkaisu. Esimerkiksi ilmastonmuutoksen vaikutuksena epävakaus saattaa voimistua ja synnyttää uusia konflikteja, mikä voi tulevaisuudessa lisätä kriisinhallintaoperaatioiden tarvetta. On tärkeää, että Suomi jatkaa vastuun kantamista kansainvälisen rauhan ja turvallisuuden ylläpitämisessä osallistumalla kriisinhallintaan jatkossakin. Kriisinhallinta on monenkeskisen yhteistyön ydinaluetta ja yhdessä rauhanvälityksen ja konfliktiehkäisyn kanssa Suomen ulkopolitiikan pitkäaikaisia painopisteitä. Yhteisesti jaettuihin arvoihin ja kansainväliseen oikeuteen perustuva sääntöpohjainen kansainvälinen järjestelmä on vakauden peruspilareita ja sen vaaliminen on myös Suomen ulkopolitiikan ytimessä. Kiitoksia puheenjohtaja. Mielelläni sitten myöhemmin osallistun keskusteluun. Kiitoksia tästä tärkeästä analyysistä ja painokkaista näkökulmista ulkoministeri Pekka Haavistolle. Ja näitä painokkaita asioita voimme lähteä sulattelemaan musiikin keinoin ja sen aikana siirrämme ulkoministerin vähän tuonne pienemmälle ruudulle sitten. Mutta suomalaisella musiikkikampuksella kytevä sekakuoro Kipinät vaalii suomalaista kuoroperinnettä ihan uudella raikkaalla tavalla. Kollektiivia johtaa sen perustaja Kaisa Halmenmies ja kuoro tulee sisään alkuimprovisaatiolla ja sen solistina laulaa Monika Wolfmeier. Veden alla laulun sävellys on Eero Heinosen, sanoitus Emma Salokosken ja sovitus Reijo Aittakummun. Olkaa hyvät.
Kiitos erittäin valovoimaisille kipinöille. Laulunne kohotti mieltä, vaikka se sinne veden alle sukelsikin, ja mukavasti viritti kohti illan keskusteluosuutta. Kokoamme tähän mukavan seurusteluryhmän ja kutsumme lavalle lisää oman maakunnan lähettiläitä maailmalta, nimittäin Petäjävedeltä lähtöisin oleva Mika Aaltola, ulkopoliittisen instituutin johtaja. Hän on toiminut tutkijan ja professorin tehtävissä useissa mainekkaissa yliopistoissa eri puolilla maailmaa. Ja Seija Waherkummun tunnemme Ylen Ykkösaamun karismaattisena juontajana ja vaalitenttaajana ja vaalien tulosiltojen toimittajana. Hänen asiantuntevalla johdollaan nyt sitten jatkamme keskustelua ja vihdoin sen lopuksi saatte te täällä salissa oleva yleisökin sitten liittyä mukaan. Mutta minä tästä väistän ja kutsun tänne mukaviin aallon tuoleihin Mika Aaltola, Pälvi Pulli, Seija Waherkumpu ja etäyhteyden kautta edelleen ulkoministeri Pekka Haavisto. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Sillä aikaa, kun tätä setupia laitettiin, mutta haluaisin nähdä ulkoministerin kasvot. Mä en ehkä tästä häntä näe, jos... Niin näin.
Paljon kiitoksia teille ensinnäkin puhujille ja tietysti ihanalle Kipinät-kuorolle ja kiitoksia järjestäjille, että sain tänne kutsun minäkin. Ja sen pitemmittä puheitta niin aloitetaan. Tässä on nyt ollut puhetta kriisinhallinnasta ja jälleenrakennuksesta, mutta tämä hävittäjähankinta on tietysti tässä nyt hyvin ajankohtainen Suomessa ja Päivi Pulli kertoi Sveitsistä. No, ensimmäinen huomio siitä, että siellä kansanäänestyksellä kumottiin hallituksen päätös hankinnoista. Pekka Haavisto, miten Suomeen sopisi kansanäänestys siitä, että mitä hävittäjiä hankitaan vai hankitaanko? Ehkä vaikka muuten olen kansanäänestysten suuri ystävä ja meilläkin on ollut tärkeitä kansanäänestyksiä, kuten kansanäänestys Suomen EU-jäsenyydestä, niin ehkä tällaiset meidän malliimme eivät niin istuisi tällaiset, jos esimerkiksi puolustustarvikkeista järjestettäisiin tai voisi järjestää yksittäisiä kansanäänestyksiä. Että kyllä meillä just lähdetään siitä, että hallitus sitten maan kokonaispuolustuksesta ja puolustustarvikkeiden hankinnoista ja muusta kantaa vastuu ja sitten vaaleissa voi sen hallituksen heittää pois ja äänestää tilalle paremman hallituksen, jos ei ole tyytyväinen. Että ehkä meillä tämä malli on rakennettu näin, mutta Sveitsillä on tietysti oma mallinsa ja oma perinteensä näissä. No, Sveitsillä on oma mallinsa. Päivi Pulli, kerro vähän siitä, että minkälaiseen tilanteeseen silloin jouduttiin, kun kansanäänestyksellä hylättiin jo tehty päätös, jonka valmistelu on, kuten sinä varsin hyvin tiedät, kovaa työtä. Viittaat varmaan tähän vuoden 2014 Kyllä. äänestyksen, mistä oli tarkoitus ostaa 22 Gripen-hävittäjää. Siis se ei mennyt niin kuin hallitus suunnitteli, ja se oli yllätys, täytyy myöntää. Siinä käy sillä tavalla, että kun selvä on kuitenkin päätös, jos se on negatiivinen, niin se on hallitukselle tarkoittaa, että se projekti loppuu, ja teimme sillä tavalla, että kaikki paperit menivät laatikkoihin, mutta tiesimme kuitenkin, että jossakin vaiheessa tulee tämän Hornet-laivojen kokonaisvaltainen vaihto kyseeseen. Ja siksi muutaman vuoden jälkeen sitten otimme asian uudestaan esille, ja kyse ei ole enää niin kuin yhden osan laivojen vaihtamisesta, vaan koko laivojen. Että asiat menee sillä tavalla, että päätökset hyväksytään, vaikka se olisi vain 50,01%, ja sitten jatketaan eteenpäin muissa asioissa. Ja peruskysymyksiin palataan, kun sen asian aika on. No, tässä tapahtui sitten jotakin sillä välillä, eli kerroit tässä omassa esityksessäsi, että sieltä valikoitui selvästi nyt toisella kertaa sitten toinen hävittäjä. Se ei ollutkaan enää Gripen. Miksi? Se johtui siitä, että Gripen ei ollut enää pelissä. Gripen ei ollut valmis niihin lentotesteihin, mitä meidän pidettiin sen arvioinnin sisällä. Osat niin kuin näistä oheisjärjestelmistä eivät olleet valmiita. Se oli syy, miksi Gripen jäi pois, ja se oli meille surullinen tilanne, koska totta kai mitä enemmän on kilpailijoita, sitä suurempi valinnanvara on. Ja tämä tulos on nyt ihan selkeä tulos meidän huolellisesta prosessista, mikä otti neljä kriteeriä huomioon. Ensimmäiseksi se koneen suorittavuus, eli kyky toimia. Toiseksi kaikki nämä mahdollisuudet huoltaa sitä, huoltovarmuus. Kolmanneksi, miten voi kouluttaa pilotteja esimerkiksi, ja neljänneksi vastakaupat. Ja se tulos oli tämän prosessin perusteella erittäin selvä, että päädyimme tähän amerikkalaiseen F-35A. No, nämä kriteerit ovat tuttuja myös suomalaisesta keskustelusta. Mika Aaltola, tässä maiden välillä on eroja, eli Suomi ei kuulu sotilasliittoon, Sveitsi on puolueeton. Heijastuuko tämä, kun ulkopuolelta katsot tätä hävittäjähankintaprosessia, niin jollakin tavalla näiden maiden prosesseihin? Luulen, että tuo ei niinkään heijastu, että kummatkin ne prosessit on huolella tehtyjä ja valmisteltuja. Suomessa on hyvin suojattu tämä prosessin ensimmäinen vaihe. Itse en tiedä, enkä onneksi ole siinä tehtävässäkään, että joutuisin vertailemaan näitä hävittäjätyyppejä niillä kriteereillä, kyvykkyyskriteereillä, mitä Suomessa katsotaan. Ja luulen, että Sveitsissä on tehty samankaltainen prosessi.
Suomessa tullaan päätymään johonkin näistä vaihtoehdoista, ja sen jälkeen on sitten poliittinen prosessi, kuten Pekka Haavisto tuossa sanoi, niin hallituksen käsissähän tämä asia viimein sitten on. Suomessa arvostetaan, kuten Sveitsissäkin, pitkää, vakaata linjaa ulko-, turvallisuus- ja puolustuspolitiikassa. Ja tämä asia on kuitenkin aika kimurantti, että miten tässä tullaan toimimaan, mutta politisaation liiallinen päästäminen sisään tähän prosessiin, jos me otamme mukaan siihen hyvin paljon erilaisia näkökulmia, ja pystyn kyllä käsittämään, minkä takia eri vaihtoehdot tuottavat geopoliittisia suhteita, luovat niin kuin erilaisia visioita Suomen suunnaksi tulevaisuudessa. Mutta keskeistä on se, että ollaan niin kuin jämptä ja kansalaisille argumentoidaan se selkeillä kriteereillä, ja sitten pysyttäydytään näissä kriteereissä ja siinä prosessissa, mikä tähän on luotu. Olisi hyvin epätoivottavaa, että hanke joutuisi ongelmiin. Se, että Suomi saa vakaan puolustuksen itselleen, korvaa ne kyvykkyydet, mitä Hornetien eläköityminen tässä tuottaa lähitulevaisuudessa, niin tämä on se keskeinen asia. Maailma ympärillämme on muuttunut, ja jos Suomi arvostaa vakautta, niin sen pitää pysyä mukana siinä kehityksessä, jotta se olisi vakavasti otettava puolustuksellisesti suvereeni pohjois-eurooppalainen valtio. Kaikki muu olisi hämmentävää, ja sellaista hämmennystä juuri tässä maailmanajassa ei tarvita. No, nämä kriteerit, jotka Pälvi tässä mainitsi, niin ne ovat tietysti, kuten sanoin, jo niin tuttuja. Pekka Haavisto, tässä puhutaan myös siitä, Mika Aaltola sanoi, että päätös on poliittinen. Minkälaisia poliittisia asioita harkintaa voi tulla mukaan, vai onko se kenraalien, puolustusvoimien, asiantuntijoiden päätös lopulta? Tietysti eduskunta päättää. Joo, poliittinen se on juuri siinä mielessä, että esimerkiksi budjetti ja budjetista päättäminen tällaisessa hankkeessa on tietysti poliitikkojen päätös. Paljonko on varaa, mitkä voivat olla vuotuiset käyttökustannukset ja näin poispäin. Tämä on politiikkaa tässä. Se, mikä liittyy tähän tarjouskilpailuun, niin täytyy muistaa, että kysymys on vaikka eri valtioista tulevia tarjoajia, niin pohjimmiltaan kaupallisia tarjoajia. USAstakin on 2 eri tarjoajaa, jotka kilpailevat keskenään näissä hankkeissa. Ja tietysti silloin, kun puolustusmateriaalin tarjouskilpailu järjestetään, niin täytyy olla hyvin oikeudenmukainen myös näille tarjoajille ja katsoa, että se prosessi menee oikeiden sääntöjen mukaan, ettei tule sitten reklamaatioita siitä, että on yhtä suosittu tai yhtä tarjoajaa suosittu tai jollain väärillä kriteereillä käyty tätä tarjouskilpailua. Sen takia tämä on hyvin suojattu tällä hetkellä, ja sitten kun nämä tekniset kokeet ja testit ja arviot on tehty, niin silloin se tietysti sitten viime kädessä tulee hallituksen päätettäväksi ja hallituksen pöytään. Itse oikeastaan ajattelen, että se poliittisuus tässä on niin kuin puolustuspolitiikkaa, vähän mihin Mika Aaltolakin viittasi, että meidän täytyy voida valvoa omaa ilmatilaamme. Viime vuodetkin ovat näyttäneet sen, että Itämeren alueella jännitys on lisääntynyt. Olemme nähneet myöskin, että Baltian maat joutuvat turvautumaan muualta tulevaan apuun oman ilmatilansa valvonnassa, että ilmatilaa ei voi kukaan jättää valvontaa. No vielä tämä HX-hankinta on vähän sellaista niin kuin kivestä tiristäisi vettä, tuntuu välillä, mutta kun Pälvipullin viesti on niin selvä, että yksi kone sieltä erottui aivan selvästi, niin miten te täältä Suomesta tätä päätöstä katsotte, tai mitä se herättää, että yksi kone erottui niin selvästi, kuten tästä kuultiin? Vaikka ulkoministeri ja sitten Mika Aaltola. No, tunnen hävittäjäteknologiaa huonosti, täytyy miten se myöntää, ja oikeastaan tämän prosessin kestäessä ja ihan sen alkumetreilläkin on tietysti kiinnitty huomioon siihen, että on erilaisia uusia tekniikoita, jotka liittyvät paitsi näihin lentokykyihin ja asekykyihin ja muihin, niin erilaisiin signaalikysymyksiin, mitä erilaisia laitteita ja lisälaitteita voi olla, ja jonkinlainen paletti tästä kaikesta sitten muodostuu, jossa pyritään tähän parhaimpaan mahdolliseen puolustuksellisuuteen. Ja välillähän on tullut näitä
esityksiä, että mitä te nyt enää hävittäjiä hankitte, miksi te hankin droneja, kun kaikilla on miehittämättömiä lentokoneita. Totta kai näitäkin on jouduttu näihin kysymyksiin vastaamaan, ja ministerit on hyviä esittämään tyhmiä kysymyksiä asiantuntijoille, että miksi näin ja miksei noin. Ja itse olen ainakin aika vakuuttunut siitä, että tätä teknologiaa vielä tarvitaan, ja tätä tarvitaan ilmatilan valvonnassa. Minun korviin ei ole kantautunut mitään, eikä tässä vaiheessa ole voinutkaan kantautua, että mikä yhdistelmä ja mikä konstellaatio sitten näistä teknisesti osoittautuu parhaimmaksi. Tätä vastausta odotetaan tietysti tekniseltä puolelta. Sitä odotetaan ehkä marras-joulukuussa, jopa päästään päätökseen. Mika Aaltola, miltä sinusta se kuulostaa, että Sveitsissä valikoitui yksi kone niin selvästi parhaaksi? Sveitsi on mukava maa käydä vierailulla ja olen oppinut sen maantieteestä paljon, mutta sillä on myös poliittinen maantiede. Sveitsin geopoliittinen tilanne on erilainen ja nämä suorituskyvyt tietenkin täytyy asettaa suhteeseen siihen, että mitkä ne mahdolliset skenaariot on niiden koneiden eri käytettävyydelle. Ja Suomi on tietenkin hyvin erilaisessa geopoliittisessa tilanteessa. Eli tästä näkökulmasta niin se Sveitsin arviointi niin ei ole identtinen sen suhteen, että miten Suomessa asioita arvioidaan. Pitää muistaa se, että tässähän... Minkälaisia eroja? Kaikkihan me tiedämme esimerkiksi 1300 kilometrin merkitsevän jotain Suomelle. Toisaalta meillä on pohjoismaisesta yhteistyötä hyvinkin paljon. Meillä on erilaisia vivahteita, jotka eroavat tässä Sveitsin tilanteesta. Ja tätä kautta varmasti tässä arviossa tullaan niin kuin painottamaan niitä suomalaisia piirteitä, Suomen geopoliittista sijaintia, Suomen tehtäväkuvia kotimaassa ja myös kansainvälisesti harjoitustoimintaan osallistumista. Siinä valitaan 5. sukupolven hävittäjä ja silloin se on tietynlainen alusta, joka integroituu moninaisiin muihin järjestelmiin ja myös tämäkin on keskeinen, kuinka paljon se on osa itsenäistä suomalaista suorituskykyä ja eri konetyypit vähän vaihtelee tässä ja en tiedä näistä tarjouksista niiden sisällöstä yhtään mitään. Ei ole mitään etuoikeutettua näkökulmaa UPin johtajalla tähän prosessiin, niin kuin sanoin, se on tarkoin varjeltu ja hyvä niin. No Pälvi Pulli, kun kuuntelet suomalaisten päätöksentekoa ja mietiskelyä, harkintaa siitä, että miten hävittäjähankintojen kanssa toimitaan, niin mitä sanot? Onko paras kone Sveitsille, paras kone Suomelle? No siis samalla tavalla kuin UPin johtajalle ei ole tämmöistä suoraa kanavaa näihin, miten asiat täällä hoidetaan, varsinkin tässä asiassa, niin ei sitä ole minullakaan. Kuvittelen, että prosessi ei ole identtinen, koska jokaisella maalla on omat lähtökohdat, mitkä on tärkeää. Ja totta kai ne tekniset kriteerit ovat todennäköisesti hyvin pitkälle samoja, mutta on nämä geopoliittiset syyt, on naapurisyyt, on yhteistoimintasyyt näihin naapurimaihin, myöskin länteen, mitä halutaan painottaa. Että siis sitä ei voi suoraan verrata voi kaikkea, mutta se ei ole todellakaan samanvertainen menetelmä. Jokaisella maalla on oma tapa tutustua asiaan. Ja me päätimme tehdä se niin, että menemme hyvin läpinäkyvästi, transparentisti tämän prosessin läpi. Me sanoimme alusta saakka, että jos meillä on enemmän kuin yksi tulos, tai niin kuin yksi tämmöinen tarjous, jotka ovat suurin piirtein samannäköisiä, niin silloin valitaan poliittisten tekijöiden mukaan, ainakin voidaan tehdä se. Ja se oli alusta alkaen selvä, ja siinä kävi sitten niin, että tämmöistä tilannetta ei syntynyt. Ja miten Suomi tämän ratkaisee, minkälainen painotus on näillä muilla tekijöillä, se on ihan jokaisen maan kansallinen asia. Että suoraa verrannollisuutta ei voi tehdä. Meidän prosessi tuli ihan selvästi tähän tulokseen. No, EU:ssa käydään jatkuvaa keskustelua puolustusyhteistyön kehittämisestä ja puheenvuoroja käytetään EUn oman puolustusteollisuuden tärkeydestä. Ja hävittäjiäkin on eurooppalaisia tarjolla, Ruotsilla Gripen, Ranskalla Rafale. Pysyykö eurooppalainen puolustusteollisuus niin sanotusti kuosissa, jos kaupat menevät EU-mailta ohi suun, kuten viime aikoina on käynyt? Pekka Haavisto. Varmasti voidaan sanoa, että
että eurooppalainen puolustusyhteistyö lisää tätä mahdollisuutta yhteisillä markkinoilla saada tuotteita kaupaksi. Mehän ollaan Suomessa aina välillä huolissaan siitä, että minne suomalaista puolustustarvikkeita tai eurooppalaisia puolustustarvikkeita, minne niitä joutuu. Oli tämä Turkin tunkeutuminen Syyrian puolelle, jolloin lopetettiin vienti Turkkiin hyvin yhteisenä EU-ratkaisuna, ja on monia muita alueita, jonne ei toivota aseiden Euroopasta eikä Suomesta joutuvan siinä pelossa, että ne joutuvat konfliktien keskelle ja ruokkivat konflikteja tai niillä tehdään ihmisoikeusloukkauksia. Ja tämän vuoksi tämä eurooppalainen yhteismarkkina on tärkeä. Nyt jos katsoo suomalaista puolustusteollisuutta, vaikka näitä kulkuneuvoja, mitä meillä tehdään, niin kyllähän tälle pitäisi olla ja voisi olla niin kuin paremmatkin EU-markkinat tällä hetkellä. Mutta tässä tulee juuri kysymykseen sit se, että mitä pystytään tekemään EUn alueella. Meillä taitaa olla yksi helikopterikauppa, joka ei ollut niin onnistunut esimerkkinä siitä, että turvauduttiin ehkä eurooppalaiseen lähtökohtaan ja sitten siinä ei saatu ihan sitä, mitä toivottiin. Eli ei voida kuitenkaan laadun kustannuksella tai toimitus- tai huoltovarmuuden kustannuksella suosia eurooppalaisuutta. Täytyy katsoa, että laitteet toimivat ja ovat sitä, mitä halutaan. No, Ranska on viime aikoina vetänyt vesiperää asejärjestelmäkaupoissa ja se on myös kertonut suuttumuksensa asiasta. Mika Aaltola, miten ymmärrät ranskalaisten reaktioita hävittäjä- ja sukellusvenerintamalla, kun on vähän tullut takkiin? Ranska on suurvaltaperinteet omaava itsetuntoinen valtio ja viime aikoina tosiaan on tapahtunut huonosti menneitä kauppoja. Australian kanssa sukellusvenekaupat kariutuivat, Yhdysvallat ja Britannia tarjosivat sitten Australialle paremmin sopivan ratkaisun. Ja tämä tietysti hiertää myös transatlanttisia suhteita tällä hetkellä. Samoin Sveitsin päätös ostaa hävittäjä Yhdysvalloista on tuottanut takapakkia Sveitsin ja Ranskan välisiin suhteisiin. Ne ovat vähän tällä hetkellä jäätyneessä tilassa. Eli näissä kaupoissa, isoissa puolustustarvikesektorin kaupoissa selkeästi on paljon liossa. Siellä on työpaikkoja, siellä on teollisuuspolitiikkaa, innovaatiopolitiikkaa. Mutta tietenkin siis, mitä Suomessa pitää katsoa, on Suomen pitkäaikaiset intressit ja vakauttava vaikutus, mikä sillä Suomen puolustuskyvyllä on, ja se tuki, mitä Suomen puolustuskyky voi antaa Suomen ulkopolitiikalle, joka kuitenkin on se eturintama, millä Suomi niin kuin askaroi tässä vakauspolitiikassaan tällä hetkellä ja suhteiden luomisessa. Eli näkisin näin, että tähän ei kannata niin paljon kiinnittää huomiota, että tässä tulee olemaan monta pettynyttä ja yksi onnellinen. Toivottavasti kaksi. Jos tähän aina kiinnitetään huomiota, niin jos Suomella olisi pohjaton budjetti, niin kannattaisi ostaa varmaan joka 5. vuosi hävittäjiä, koska silloin meillä olisi aina ystäviä. Eli kyllä Suomen pitää katse pallossa ja ymmärtää siis se, että mikä on Suomen oma kansallinen etu tässä asiassa. Tämä menee niin sen asian ytimeen, että etten näkisi, että Suomen kannattaa hämärryttää omaa rooliaan sillä, että toissijaisista syistä päätämme sitten niin kuin ostaa vaihtoehdon, joka ei ole meille kaikkein toimivin. Eli mennään tämän pelin säännöillä, mikä tässä on luotu, ja katsotaan sitten, että mikä lopputulema on, ja ne pettyneet sitten voivat olla jonkun aikaa pettyneitä, mutta luulen, että heillä on intressi Pohjois-Euroopan turvallisuuden suhteen. Ja jos tätä intressiä ei pitkäkestoisesti ole ja kaikki oli kiinni yhdestä kaupasta, niin sitten oli ehkä hyväkin, että näiltä tahoilta sitä konetta ei ostanut. Mutta viime aikoina on ollut tyypillistä elehtiä pettymystä hyvinkin paljon, koska siis kyseessä on maille hyvin isoja kauppoja, eikä tämä rajoitu pelkästään Ranskaan, tämä pettymyksien niin kuin, tapa ilmentää pettymystä sitten väliaikaisilla tuottumuksilla. Isoissa kaupoissa on kysymys ihmisten tulevaisuudesta, työpaikoista ja maitten tulevaisuudesta, että se on aika ilmiselvää, että se pettymys aina tulee. No, jätetään HX-hankinta hautumaan ja vaihdetaan ehkä vähän niin kuin rauhantahtoisempiin tai jollakin tavalla rauhanomaisempaan teemaan. Etyj viettää juhlavuotta vuonna 2025
Ja Suomessa on jonkun verran käyty keskustelua erilaisista kokousmahdollisuuksista, puhuttu Helsingin hengestä. Pekka Haavisto, millaisin odotuksin Suomi katsoo tulevaan juhlavuoteen? Se on kuitenkin aika lähellä. On siinä vielä vähän matkaa. Kyllä joo. Ensin katsotaan tätä vuotta 2025 ensin siltä kannalta, että mikä on Etyjin tilanne organisaationa tällä hetkellä ja mitä voitaisiin tehdä sen eteen, että Ety ei olisi halvaantunut, ei olisi juuttunut siihen byrokratiaansa, vaan pystyisi toimimaan niissä konflikteissa, joita Euroopan alueella vielä on. Ajattelen Vuoristo-Karabahia, ajattelen Valko-Venäjää, totta kai Ukrainan tilannetta, kriisejä Balkanilla edelleen ja toivoisin, että Ety olisi aktiivinen toimija näissä. Ja silloin ehkä sitä juhlavuotta kohti, varsinkin jos ajattelemme, että olisimme Etyjin puheenjohtaja sinä juhlavuonna, tästä on käyty keskustelua, niin toivoisin, että lähtisimme nämä niin kuin substanssi edellä miettimään, että mitä Ety voi vielä tarjota tälle maanosalle ja missä Ety voisi olla hyvä ja tarpeellinen. Ja tästä näkökulmasta voisi lähteä sitä vuotta 2025 miettimään. Totean tässä sen, että Ruotsihan on nyt puheenjohtajana ja vaikka Ety on juuri niin halvaantunut ja toimintakyvytön kuin se tällä hetkellä on, niin Ruotsi on ottanut tämmöisen jalkatyönäkökulman ja Ruotsin ulkoministeri Ann Linde on tainnut vierailla lähes kaikissa Etyj-maissa ja ainakin kaikilla konfliktialueilla ja näyttänyt, että Etyjiä kiinnostaa, miten maa makaa ja miten maanosa makaa tällä hetkellä. Ja sitten tämän päälle on tämä presidentti Niinistön aloite Helsingin hengestä, johon hän niin kuin on liittänyt laajemmin tämmöisen suurvaltojen jännitteisen tilanteen mukaan lukien sitten niin kuin uutena näkökohtana Kiinan ja muiden välisen dialogin. Ja tämän päälle hän voi sitten rakentaa monenlaisia ajatuksia vuodelle 2025. No, kun kansainvälisessä politiikassa viikkokin on toisinaan lyhyt aika, mutta jos nyt kuitenkin katsotaan sinne vuoteen 2025, niin Pälvi-Pulli, mitä silloin olisi hyvä olla Etyjin agendalla? Kuten tässä juuri kuulimme, mitä ulkoministeri sanoi, että Etyj ja myöskin YK ovat vähän näiden kansainvälisten jännitteiden vankina. Että nehän on vain niiden jäsenien summa. Ja Etyj on Sveitsille erittäin tärkeä järjestö, tämä niin sanottu kooperatiivinen rauhantyö. Vuonna 2025 olisi loistavaa, jos olisimme päässeet sellaiseen vaiheeseen, että todellista rauhan dialogia käydään taas, ilman että sillä etsitään vain niin kuin, sanotaanpa semmoista näytäntöä omille kansallisille mielipiteille, vaan että päästään oikeasti puhumaan asioista ja ratkomaan niitä. Mutta se riippuu hyvin paljon siitä, miten saadaan kansainvälistä liennetystä etenemään ensi vuosina. Mutta siis agenda olisi paras, jos saisimme aikaan se, mitä oli muutama vuosi sitten. Siitä on kyllä aika kauan aikaa, niin todellista, aitoa dialogia rauhan asioista Euroopassa, mitä tänä päivänä ei Etyjissä valitettavasti kovin paljon näe. Pitäisikö Yhdysvallat, Kiina olla mukana, jos puhutaan kokouksista? Silloin mennään vähän yli Etyjin rajoista, mutta miten sen asian näet? No tämän jättäisin tietenkin tälle maalle, joka on silloin presidenttinä. Siis periaatteessa mitä enemmän on tekijöitä mukana, sitä parempaa dialogia saadaan aikaiseksi, mutta ei kaikkea tarvitse tietenkään sekoittaa, että YK on kuitenkin se maailmanlaajuinen järjestö, jossa käydään kaikenlaisia asioita, jolla on oma turvallisuusneuvosto. Että Etyj on Eurooppa-keskinen järjestö, mutta ei kaikilla tarvitse olla samanlainen asema siellä, vaan olla myöskin kuulijana ja osallistujana keskusteluun. Pekka Haavisto, pitäisikö Kiina saada mukaan, jos päästään niin pitkälle? Kyllä, Kiinan kanssa on tietysti hyvä käydä tämmöistä laajaa keskustelua ja ajattelen nyt tämän päivänä esimerkiksi ilmastotematiikkaa, näitä tulevaisuusaiheita, niin sitä ei voi ajatella, ilmastokysymyksen hoitoa ei voi ajatella ilman Kiinaa. Mutta tietysti täytyy myöskin tätä Etyjiä järjestönä kunnioittaa, siihen kuuluu Euroopan maat ja Yhdysvallat on ollut mukana ja varmasti Etyj ansaitsee niin kuin oman juhlavuotensa, mutta sen päälle voi rakentaa jotakin uutta. Mutta se vaatii aika paljon työtä. Sehän ei ole vain että kiilotetaan hopeat ja ollaan valmiit ottamaan vieraita vastaan, vaan tässä, jos Suomi lähtisi hakemaan tätä puheenjohtajuutta, siitä nyt keskustellaan vuoden 2025, se vaatii parin vuoden erittäin intensiivisen työn näiden substanssiasioiden kanssa, että olisi jotain oikeaa tarjottavaa vuonna 2025, juuri niin kuin Pälvi-Pulli sanoi.
No Mika Aaltola, miten Etyjin halvaantunut tila muuttuisi paremmaksi? No, tuohon kiinnitettiin huomiota kummassakin aikaisemmassa puheenvuorossa, eli siellä on paljon asioita, jotka ei etene, ja sitä on paljon, voidaan myös estää siellä asioiden etenemistä. Siellä on konsensusperiaate, joka on hyvin tärkeä. Jokainen teksti kulkee yli 50 jäsenmaan pöydän kautta ja katsotaan hyvin tarkasti sitä, että mitä tehdään. Kuitenkin tehokkuutta pitäisi hakea, ja se voisi olla kaikkein intressissä, että joissakin asioissa saataisiin tätä tehokkuutta aikaan. Mutta tietenkin pitää muistaa, että Helsingin henkihän on asia, joka liitetään sanaan Helsinki. Siinä on Suomessa monia konnotaatioita, mitä Helsinki tarkoittaa, mutta maailmalla se liitetään siihen 75 kokoukseen. Ja sitä, kuten Pekka Haavisto tuossa tähdensi, sitä ennakoi vuosien konsultaatiot, jossa käytiin lävitse sitä asialistaa, sitä pienempiä yhteisiä nimittäjiä, josta voitaisiin sitten jonkunlaiseen sopimukseen päästä. Ja tämä Helsingin henki luulen olevan Suomen vakauspoliittisen näkemyksen mukaista, eli haluamme vakauttaa asioita, jotta ne eivät liikahtaisi, jotta vallitsevat olosuhteet eivät liikahtaisi meille hyvin epäedulliseen suuntaan. Ja tässä niin kuin aktiivinen ote, asioiden valmistelu tässä samalla tyylillä, kun tehtiin silloin 75 vuoden kokousta. Eli tässä on niin kuin kaksi asiaa. Toinen on se henki, se alkuperäinen henki, ja sitten on ne instituutiot, jotka syntyivät sen hengen kautta ja vakiintuivat kylmän sodan, Berliinin muurin romahtaessa ja Neuvostoliiton romahtaessa vakiintui tietty järjestömuoto. Sen tehokkuutta voitaisiin kohentaa, mutta toisaalta se alkuperäinen dialoginen ajatus siitä, että alueellisesti ottamalla mukaan niin kuin ulkopuolisia valtioita, joilla on selkeät intressit Euroopassa, kuten Yhdysvallat silloin otettiin, Kanada otettiin, niin ottamalla niitä mukaan voidaan päästä johonkin sellaiseen, esimerkiksi ilmastoteemassa, esimerkiksi energiateemoissa, päästä eteenpäin, jotta sitten se henki, se loisi momentumia liike-energiaa myös niissä kiperimmissä kysymyksissä. Ja eikä tämä Helsinki-prosessi tietenkään rajoitu pelkästään niin kuin Eurooppaan, vaan alueellisia prosesseja tarvitaan myös muualla. Samanlaista dialogia tarvitaan Persianlahdella, Korean niemimaalla, ehkäpä tuolla Kiinaa ympäröivillä alueilla tulevaisuudessa, kun Yhdysvaltojen tämmöinen vetäytyminen maailman paikallisten konfliktien kartalta kohti tämmöistä geostrategista laajempaa tasoa, niin se jättää sitten alueellisille valloille paljon liikkumatilaa niin kun yrittää päästä asioissa eteenpäin, ja sitä kautta ehkä tämmöiset alueelliset prosessit voisi olla myös tulevaisuutta, että tähdet saattaisivat olla sillä lailla oikeassa asennossa, että alueellisissa asioissa voitaisiin päästä eteenpäin eri tavoin kuin aikaisemmin, koska se on työväline, jota nyt tarvittaisiin sen jälkeen, kun Yhdysvaltojen intressi hoitaa erilaisia sotkuja, niin selkeästi on heikentynyt, ja samalla eurooppalainen kyvykkyys ei ole vielä sillä tasolla, että se kykenisi laajamittaisesti ottamaan koppia. Ja tämä suurvaltakonflikti on kuitenkin siellä olemassa siellä taustalla, eli myös suurvaltojen suhteisiin tarvitaan positiivista liike-energiaa, ja Suomi tietenkin on tässä mielessä perinteikäs valtio ottamaan tästä niin kuin omistajuutta. No, jos vetää yhteen, niin kuulostaa siltä, että sekä HX-hankkeelle että Etyj-kokoukselle on tilausta. Nyt on yleisökysymysten aika. Eli toivottavasti siellä mielessä pyörii kysymyksiä panelisteille. Kiitos teille keskustelusta tähän asti. Ja nyt saa siis pyytää puheenvuoroa kättä nostamalla. Ja kun puheenvuoron saa, niin pyydän odottamaan, että mikrofoni tuodaan luoksenne. Esitelkää lyhyesti itsenne ja esittäkää lyhyt, napakka kysymys kenelle tahansa panelisteista. Kuka olisi rohkea suomalainen? Häikäiseekö nyt valot vai eikö näe? No siellä on herralla käsi pystyssä.
siellä tämän harmaahapsisemman takana, niin hänellä oli ensin. Sitten siihen. Aha, kiitoksia. Olen Jukka-Pekka Suutarinen ja kysyn semmoista, että paljonko Sveitsi käyttää bruttokansantuotteestaan puolustusbudjettiinsa ja paljonko se on sitten valtion budjetista? Pälvi Pullille, mitä ilmeisimmin. Siis jos nämä tämänhetkiset suunnitellut hävittäjäkaupat menee nyt siinä todennäköisessä kansanäänestyksessä läpi, niin sitten se nousee 0,7–0,8%, mikä on tietysti bruttokansantuotteesta, mikä on eurooppalaisittain verrattain vähän. Mutta meillä on sellainen asenne siihen, että emme katso niitä lukuja, vaan katsomme, mitä armeija tarvitsee, mitä meidän puolustus- ja turvallisuuspolitiikka tarvitsee ja mitä voimme ostaa tällä budjetilla. Mikä se on koko valtion vuotuisesta budjetista, en lähde tähän, voin tarkistaa sen, ettei tule väärää tietoa, mutta tämä BIT, se oli selvä, 0,7 mennään 0,8. Kiitos vastauksesta ja sitten siinä oli Juuri. Hyvää iltaa. Lauri Oinonen Keurulta. Ihan kysyn, että mikä on Venäjän suhde Etyjiin nykyisin ja onko hävittäjähankinnan osalta mitään ajatuksia tihkunut, mitä Venäjä ajattelee? Kiitoksia. Onko tämä ulkoministerille vai? Tämä on sekä ulkoministerille Mika Aaltolalle tai kuka vain haluaa vastailla. No niin, Kiitos. ulkoministeri. Kiitos ja kiva nähdä, Lauri, sinua, vaikka näin vain etäyhteyden kautta. Muistan hyvin tapaamiset, viime tapaamiset myöskin. Eli Venäjä ja Etyjin osalta, niin totta kai Venäjällä on ollut samanlaista turhautumista ehkä Etyjin toimimattomuuteen joissain asioissa, mutta voi olla hyvin eri syistä ja totta kai vähän jännitteitäkin sitten liittyen vaikka ihmisoikeustarkkailuun Ukraina, Krim kysymyksissä ja tämän tyyppisessä. Ja Venäjähän itse niin kuin välillä ehdottanut tällaista uutta eurooppalaista turvallisuusjärjestelmää, joka jollain tavalla sitten korjaisi heidän näkemänsä Etyjin viat ja puutteet. Ja kyllähän tämä Etyjin kolmas kori, jossa nämä inhimillisen ulottuvuuden ja ihmisoikeusasiat on mukana, niin on heille osoittautunut aika hankalaksi niin kuin nykytilaakin ajatellen. Sitten hävittäjäkysymyksistä, niin kun kerron, että emme välttämättä ministeritkään Suomessa emme ota kantaa, emmekä ole yksityiskohdissa mukana, niin kyllähän me lähdemme myöskin siitä, että eivät myöskään naapurivaltiot tähän prosessiin puutu. Tämä on Suomen puolustuksesta huolehtimista ja se kuuluu vain meille suomalaisille. Onko muilla? Niin, varmasti Venäjällä, siellähän on laajamittainen modernisaatio-ohjelma käynnissä, uusia asejärjestelmiä kehitetään ja on varsin luonnollista, kuten Pekka Haavisto tuossa totesi, että Venäjä periaatteessa pitäisi kunnioittaa myös Suomen halua nykyaikaistaa asejärjestelmiä, jotka selkeästi eivät nyt ole kuitenkaan ketään uhkaamassa. Eli tästä lähtökohdasta pitää Suomessa pitää kiinni. Tietysti Venäjän toimintaan viime aikoina kuuluu tietynlainen hämmentäminen ja sekin on odotusarvoista, että tällaista tapahtuu ja on tapahtunut ja tulee tapahtumaan. Ja se liittyy tietysti myös Venäjän tyytymättömyyteen sen asemasta tällä hetkellä Euroopassa. Kuten tuossa aikaisemmin todettiin, niin tämä järjestelmä, joka vakiintui Etyjin järjestöksi ja sen eri piirteiksi, niin tapahtui olosuhteissa, jossa Venäjän käsitettiin olevan normalisoitumassa oleva valtio, joka kilpailee erityisesti taloudellisesti muiden valtioiden kanssa ja vakauttaa omaa yhteiskuntaa ja liikkuu kohti demokratiaa. Selkeästi on tullut esille, että Venäjä ei halua eikä miellä itseään tämän kaltaiseksi toimijaksi, vaan kokee, että sillä on sanansa sanottavana siihen, miten sen naapurimaat käyttäytyy. Ja tämä tietenkin sotii sitä henkeä vastaan, mikä Euroopassa on tällä hetkellä se vakiintunut asioiden tila. Ja tietenkään ei olisi toivottavaa, että Etyj-järjestö liikkuisi siihen suuntaan, että tällaiset esimerkiksi etupiirijärjestelmät olisi jollakin lailla tulevaisuutta. En itse usko, että asioiden
vakiintunut olotila, status quo on millään tavalla siihen suuntaan kallellaan, että olisimme pakotettuja hyväksymään tämän kaltaisen tilanteen. Mutta totta kai siis Venäjän ääni on tärkeä ja Venäjän kanssa dialogin käyminen on varsin hyödyllistä. Käsiä ei saa jättää kättelemättä eikä selkiä saa kääntää, vaan pitää yrittää niin kuin ymmärtää juuri sitä inhimillistä ulottuvuutta, joka yhdistää meitä Euroopassa Venäjän mukaan lukien, ja siihen liittyy nämä isot globaalit haasteet ilmastonmuutoksesta informaatioteknologiseen vallankumoukseen, yhä hämmentävämpi, monimutkaisempi maailma, joka tuottaa myös Venäjälle suuria vaikutuksia. Jos ajatellaan nyt vaikkapa sitten hiilivetyjen hyväksikäyttöä Venäjällä, ne on hyvin tärkeitä ja tavallaan se aikaikkuna tässä suhteessa Venäjän kannalta ei ole menossa niin kuin hyvään suuntaan, eli kannattaisi ajoissa valmistautua vähän toisenlaiseen tilanteeseen Euroopassa. Enää ei ole aikaa yleisökysymyksille, mutta Pälvi-Pulli, saakoon tässä viimeisen sanan tähän kysymykseen vielä kommentti Etyjistä ja Venäjästä? No, paljon tuli sanottua, mihin yhdyn, mutta sanotaan, että ehkä Venäjän asenne ei ole ollut viime aikoina, viime vuosina niin konstruktiivinen kuin se voisi olla näissä keskusteluissa, se on selvä. Mutta se on kuitenkin ainoa järjestö, missä Venäjällä on tämmöinen mahdollisuus kanavoida mielipiteensä ja ilmaista se. Että sitä ei saa heittää hanskaa naulaa, vaikka nyt onkin vaikea tilanne. Että se on hyvin tärkeää pysyä kontaktissa. Varsinkin sen jälkeen, kun toi Naton rauhankumppanuus ja se Venäjän ja Naton välinen yhteistyö, se on lamaantunut täysin Krimin valloituksen jälkeen. Että tämä on hyvin tärkeää pitää jonkunlainen yhteistyö käynnissä, vaikka se olisikin hieman nihkeä. Vielä tämmöinen tarkennus tähän mun äskeiseen vastaukseen, jos kiinnostaa vielä edellistä kysyjää, että Sveitsin puolustusbudjetti on vuotuisesti 5 miljardia frangia, joka on ehkä 4,8 tai 7 miljardia euroa. Ja se kasvaa nyt näiden hävittäjähankintojen myötä vuotuisasti alkaen tästä vuodesta 1,4% vuodessa 10 vuoden ajan. Että tämmöinen pieni sysäys on tulossa, jos kaikki menee läpi. Täytyy tähän aina tämä jos laittaa perään. No, näissä asioissa varmaan näin on. Omasta puolestani kiitos panelisteille, kiitos ulkoministeri, kiitos Pälvi-Pulli ja kiitos Mika Aaltola ja hyvää illanjatkoa. Kiitos. Kiitos. Hienoa. Parhaat kiitokset Seija Vaaherkumpu, upea puheenjohtajamme. Joudumme kiidättämään hänet nyt tuonne Helsingin junalle, ettemme myöhästytä tähtiesiintyjämme. Kiitos kaikille inspiroivasta keskustelusta ja yleisökysymyksistä. Ja täytyy kiittää myös yhteistyöoppilaitostamme Gradia, jonka väki on täällä osaavasti nuorekkaalla tiimillä hoitanut kaiken tämän verkkolähetyksen teknologian ja tämän saliteknologian Tiina Hiekkarannan johdolla, opettajan johdolla tällä osittain opiskelijaryhmällä. Ja kutsun teidät kaikki läsnäolijat sitten jatkamaan keskustelua tuonne lämpiön puolelle tämän tilaisuuden jälkeen juuri se oikeanlaisen pullan ja kahvin äärellä. Ja nyt on aika pyytää tänne lavalle Keski-Suomen henkisen maanpuolustuksen yhdistyksen puheenjohtaja Heikki Tervanen päättämään tilaisuus. Ole hyvä. Kiitoksia. Arvoisat kutsuvieraat, hyvät Martti Ahtisaaren luennon kuulijat. Tänä iltana olemme saaneet nauttia erinomaisesta Martti Ahtisaaren luennosta. Luennosta, jossa korkeatasoiset asiantuntijat ovat avanneet meille puolueettomien maiden näkökulmia kansainväliseen turvallisuuspolitiikkaan. Haluan kiittää kaikkia Martti Ahtisaaren luennon puhujia. Teitä, ulkoministeri Pekka Haavisto, Suomen ulkopoliittisten linjausten avaamisesta sekä kattavista kuvauksista
puolueettoman Suomen toimista ja merkityksestä kansainvälisessä kriisinhallinnassa. Teitä ylijohtaja Päivi Pulli Sveitsin turvallisuuspoliittisten valintojen sekä kansallisen päätöksenteon taustoittamisesta. Ja teitä johtaja Mika Aaltola keskustelua laajentavasta ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijuudesta. Lisäksi haluan kiittää myös Seija Vaherkumppua paneelikeskustelun moderoinnista. Arvoisat puhujat, haluan yhteisesti vielä kiittää teitä Martti Ahtisaari-luennon perinteen jatkamisesta. Te olette tänään pitämillänne puheenvuoroilla ja paneelikeskustelulla rakentaneet erinomaisen jatkumon Martti Ahtisaari-luennoille. Teidän ansiosta Suomen harjoittaman kansainvälisen turvallisuuspolitiikan mielenkiinto kasvaa ja te olette asiantuntemuksellanne avartaneet näkemyksiämme ja luoneet erinomaisia alkuja monille hyville keskusteluille. Turvallisuuspoliittisen teeman lisäksi haluan kiittää teitä myös kansallisen keskustelukulttuurin ylläpitämisestä. Keskustelukulttuurin vaaliminen on myös yksi Martti Ahtisaari-luennon tavoitteista. Keskustelukulttuuri on maallemme tärkeää, sillä vain keskustellen voimme saavuttaa oman kansallisen yhtenäisyytemme sekä pitää kansainvälisesti paikkamme. Hyvät Martti Ahtisaari-luennon kuulijat, suomalainen keskustelukulttuuri on uusiutuva luonnonvara, mutta sitä pitää ylläpitää. Tämän tehtävän tunnistaen me luennon järjestelijät, Jyväskylän kaupunki, Jyväskylän yliopisto, Mediatalo Keskisuomalainen sekä Keski-Suomen henkisen maanpuolustuksen yhdistys olemme ryhtyneet seuraavan Martti Ahtisaari-luennon järjestelyihin. Näillä järjestelyillä tähtäämme seuraavan Martti Ahtisaari-luennon järjestämiseen vuonna 2023. Lopuksi haluan kiittää kaikkia Martti Ahtisaari-luennolle osallistujia mielenkiinnosta. Keskustelu täällä paikan päällä siis vielä jatkuu yhteisen kahvitarjoilun merkeistä. Kiitoksia osallistumisesta ja oikein hyvää illan jatkoa.